Otso Virtanen painettiin yläkroppa polvia vasten ja lopuksi sitten hypättiin kyykkyyn sinne lattialle ja sitten selkeä niin kontaktiin tuosta ovesta ulos, mutta tämä Matti Savela on vielä istuu lauseella, nyt on ihan punaisella, että vielä oliko miten motiat löydyt? Ja onko se yleensä muuten näin, että sä oot aina viimeisenä tuolla lauteella? No, minä olen välillä viimeisenä ja sitten välillä karataan sieltä vauhdilla pois. Ja ihan hyvät löydyt sieltä tuli, että pikkasen jalolle palvelisi, mutta se on yläkroppa tai hyvät löydyt. Jalolle palvelisi, ei mua palvelu kyllä yhtään, vaan se käy loppuvaiheen. Mutta aluksi oli kyllä kieltämättä vähän kuuma, se ilmanvaihto toimi hyvin. Ilmanvaihto toimi erinomaisesti, että pieni sauna ja ilma vaihtui koko ajan hyvin ja siitä syystä ei niinku pistävää löylyä tullut, että se oli hyvää hikilöylyä. Kiitos oli semmoinen, että sinne voi heittää niin löylyä sinne alaosaankin. Se oli semmoinen verkko, reunainen ja täynnä kiviä. Kuinka hyvä kiitos tuommoinen on? Kyllä, se vaikutti ihan hyvältä, että näitä on nyt tullut sanotiin nämä tällaiset verkkokiukaat, että useampikin valmistaja tekee näitä syöttiä. Tuntui pelaavan hyvin. Päältä valuttamalla saa tulla kovemmat löylyt ja sitten voi sivulle heitellä miedompia löylyjä ja sieltä saa vähän enemmän jaloille sitä löylyä. Miten se muuten yleensä ota löylyjä, että heitätkö se niin paljon kuin asiassa on prosseja ja tarjoamat vielä lisääkin ja riittääkö se tuommoinen 10 litraa ämpäri vai otatko ihan rauhallisesti? No miten milloinkin, että välillä otetaan kovat löylyt ja sitten on ihan sellaista arki-iltaisin usein uinnin jälkeen, niin ihan 90-asteinen sähkösauna on mukava pikkusen heitellä löylyä ja hikoilla siinä rauhassa. Jos arvioidaan vähän lisää vielä tämän saunan löylyä, niin mitä mieltä sä olit tuoksusta? Tuliko semmoinen savusaunan tuoksu, mitä arkkitehtiopiskelijat voivat tässä tavoitella? Mun mielestä sitä piti nuuhkia aika läheltä seinään, että se tuoksu tuli enemmän. Kyllä se jonkinlainen savun tuoksu tuli, että ei se varsinainen savusaunan tuoksu ollut, mutta savun tuoksu tuli ja minusta se on hyvin miellyttävä kyllä. Että ei liupa. Steriili kaapelisauna. Ja se on tunnelma muuten. Valo oli ainoastaan lattialla. Hei, Podei. Hei. Ja sitten ilman ulosmeno taukosta tuli ilman valoa sinne tulossa. Ja hei, liupa. Hei, Podei. Hei, Podei. Hei, liupa. Ja Edu, söt flicka, Edu. Vähän niin kuin riuhut. Semmoinen reilu 20 senttiä leveä riuku ylälauteena ja sitten alempana lauteena semmoinen 10 senttiä leveä. Miten hyvin sä pystyt istumaan näillä? Kyllä, se sujui ihan hyvin. Näin oli tässä kierrätyspuuta, mitä tämä koko saunakin on. Että kyllä ne toimii, että siinä voisi kokeilla muita puumateriaaleja ja ehkä pikkasen nostaa sitä kivoa. Laudettaisiin, että tulisi jaloille enemmän lämpöä. Jos olisi ollut muotoillut lauteet oikein, niin olisiko